Podiamestarit. Tervetuloa Sähköauto-podcastiin. Uskot sä, jos mä sanon, että tässä jaksossa puhutaan autosta, jossa on rakettimoottorit? Mä oon tämän ohjelman juontaja Patri Kinnanen. Sähköauto-podcastiin on tullut uudistuksia, ei pelkästään toi tunnari on mennyt uusiksi, vaan nyt voit seurata tätä podia myös kuvan kautta, ja se tekee tästä podcastin. Ja podcasti on seurattavissa Spotifyssa ja YouTubessa. Spotifyn kautta pääset myös osallistumaan tämän ohjelman tekemiseen vastaamalla tässä jaksossa ilmestyvään kysymykseen. Puretaan viime jakson kysymys ja teidän vastaukset tämän jakson lopuksi. Käsiteltävänä on nyt mahtava kattaus uutisia, joten mennään asiaan. Päivän ensimmäisessä uutisessa suunnataan katseet länsinaapuriin Ruotsiin, jossa on juuri nyt saatu päätökseen Pohjoismaiden autohistorian erikoisin ja pisin vääntö. Ruotsalainen ammattiliitto IF Metall on ilmoittanut lopettavansa peräti 1021 päivän eli lähes 3 vuotta kestäneen lakkonsa ja kaikki saartotoimensa auton valmistaja Teslaa vastaan. Ja syy tälle ratkaisulle on historiallinen. Mihinkään sovintoon ei päästy, Tesla ei kirjoittanut mitään sopimusta, vaan yksinkertaisesti osti jokaisen lakossa olleen työntekijän ulos yhtiöstä tuntuvalla erorahapaketilla. Ja kun IF Metall-liitolla ei ollut enää yhtäkään jäsentä töissä Teslalla, lakolla ei enää ollut kohdetta. Ruotsin tilanne on kyllä melkoinen, sillä IF Metallin lakko laukas Pohjoismaissa poikkeuksellisen myötätuntolakkojen ketjun. Mutta miten tämä lähes 3 vuoden vääntö näkyy tavallisen ruotsalaisen Tesla-kuskin arjessa? Esimerkiksi rekisterikilpisotana. Postityön tekijöiden ammattiliitto kieltäytyi jakamasta uusia rekisterikilpiä Teslan toimipisteille. Uuden Teslan ostajat joutu siis odottelemaan kilpiä viikkokausia, kunnes Tesla kiersi tämän haasteen haastamalla Ruotsin liikenneviraston oikeuteen ja pyytämällä omistajia tilaamaan kilvet suoraan kotiovelle. Tämä näkyy myös satamasaartona. Ahtaajat kieltäytyi purkamasta Teslan laivoja Ruotsin satamissa. No mitä Tesla teki? Se toi autot maahan rekka-autoilla rajan yli ja ohitti satamat kokonaan. Kolarikorjaukset ja huollot. Maalaamot ja riippumattomat kolarikorjaamot kieltäytyy koskemasta vaurioituneisiin Tesloihin. Eli jos ajoit kolarin Ruotsissa, korjausajat saattoi venyä kuukausien mittaisiksi. Ja viimeisenä oli nämä Teslan Supercharger-laturit. Sähköasentajaliitto kieltäytyi huoltamasta tai kytkemästä uusia pikalatureita verkkoon. Tesla käytti tähän ulkopuolisia liittoon kuulumattomia alihankkijoita ja näin pystyi pitämään verkkoonsa toiminnassa, mutta ei koko tänä aikana pystynyt avaamaan uusia asemia. Mutta tiedättekö mikä on mielenkiintoista? Lakosta huolimatta esimerkiksi vuosi 2024 oli Teslalle kaikkien aikojen ennätysvuosi Ruotsissa yli 21 000 rekisteröidyllä autolla. Ruotsalaiset kuluttajat siis osti autoja lakosta huolimatta. Moni teistä varmasti miettii, miksi tämä työehtosopimus eli ruotsiksi kollektivavtal oli Teslalle niin punainen vaate ja olivatko Teslan työntekijöiden olot oikeasti huonot? No katsotaanpa vertailua. Otetaan palkkaus ja osakkeet ensimmäisenä. Teslan malli on se, että palkat määritellään yksilöllisesti performance review-arvioiden pohjalta. Lisäksi mekaanikoille tarjottiin jotain, mitä tällä alalla ei yleensä nähdä. Yhtiön osakeoptioita. Tesla väitti näin maksavansa saman verran tai paremmin kuin alan keskiarvo. Entä ammattiliitto?
No ammattiliitto vaati yleissitovia minimipalkkoja, ikälisiä, vuorotöiden kiinteitä ylitöitä ja kaikkia koskevia automaattisia vuotuisia palkankorotuksia. No eläkkeet ja vakuutukset. No Teslan malli on se, että yhtiöllä on oma vapaaehtoinen eläke- ja vakuutusjärjestelmä. Ammattiliitot vaati lakisääteisen järjestelmän tilalle pohjoismaista avtalspension-mallia, jossa työnantaja on sopimuksella sidottu maksaan tietyn prosentin eläkepottiin riippumatta yhtiön omista säännöistä. Ja kolmantena irtisanomissuoja ja muutosturva. Ja tämä oli se suurin hiertymä. Ruotsalaisessa mallissa työnantajat maksaa yhteiseen rahastoon, joka takaa irtisanotuille työntekijöille uudelleen kouluttautumisen ja tuloansion säilyttämisen. Ja Teslan työntekijät oli tämän ulkopuolella. Eli kyse ei ollut siis pelkästään palkan suuruudesta, vaan nyt pelattiin valta-asemalla. Tesla olisi joutunut hyväksyyn luottamusmiehet tehtaalle ja luopuun yksinvallastaan palkkojen ja ehtojen suhteen. Summataanpa tämä jättiuutinen yhteen. Oliko tässä voittajia? No Tesla osoitti globaalisti, että he pystyvät torjumaan ammattiliitot jopa täällä Pohjoismaissa. Ja tällä on valtava signaaliarvo esimerkiksi Saksan Giga-Berliinin tehtaalle. No entäs entiset työntekijät? He kuittasivat vuosia kestäneen lakkoavustuksen jälkeen niin tuntuvan erorahapaketin, että se sai viimeisetkin irtisanoutumaan lakosta. Ja ammattiyhdistysliike koki tässä sen kovimman kolauksen. IF Metal joutui myöntämään, että jos yrityksellä on riittävästi pääomaa, se voi periaatteessa ostaa tiensä ulos pohjoismaisesta työmarkkinamallista. Tämä lakko oli siis ohi elokuun 19. päivästä alkaen ja Teslan huollot pyörii Ruotsissa nyt täydellä teholla ilman saartoja. Ja tämä näkyy heti katukuvassa. Yli 250 valmiiksi rakennettua, mutta osa jo vuodesta 2023 täysin pimeänä ollutta Teslan Supercharger-lataustolppaa kytkettiin sähköverkkoon. Ja tämän seurauksena Teslan Supercharger-verkosto kasvoi välittömästi yli 20% Ruotsissa. Pimeät latausasemat johtu siitä, että ammattiliittojen tukitoimet iski suoraan infraan. Ruotsalaiset sähköyhtiöt kieltäytyi kytkemästä Teslan uusia Supercharger-latausasemia sähköverkkoon. Ruotsissa on jatkossa yli 1600 Supercharger-latauspaikkaa yli 100 sijainnissa, ja koska Tesla on avannut kenttiä muillekin sähköautoille, tämä on valtava voitto jokaiselle sähköautoilijalle, joka ajaa Ruotsin halki. Tämä oli todellinen jännitysnäytelmä autoteollisuuden ja ammattiliittojen välillä, ja tällä kertaa se päättyi näin. Tämän uutisen lähteenä Kauppalehti, EV Wire, Tesla Rati ja Drive Tesla Canada, IF Metal ja Industry All Global Unionin viralliset tiedotteet. Sitten siirrytään uutuusmalliin, joka saattaa laittaa keskikokoisten sähköautojen hinnat uusiksi Suomessa. Kiinalainen sähköautovalmistaja Xpeng on tuonut myyntiin täysin uuden mallinsa Xpeng L03. Kyseessä on erittäin sulava linjainen SUV Coupé kautta Fastback, jonka ulkomuotoilusta vastaa muuten Ferrarin entinen muotoilujohtaja Juanma López. Ja sen kyllä huomaa. Autossa on kehyksettömät ovet ja poikkeuksellisen alhainen ilmanvastuskerroin. CD-arvoltaan vain 0,228. Autot on nyt saapunut maahantuoja Inchcapen myötä myyntiin ja hypisteltäväksi useisiin eri kaupunkeihin. Suomessa mallisto keskittyy 4 eri versioon. Ensimmäinen malli on takavetoinen perusmalli 58 kilowattitunnin akulla ja 445 kilometrin kantamalla. Ja tämän hinta lähtee 36 900 eurosta. Toinen malli on myös takavetoinen, mutta siinä saat jo isomman akun 71 kilowattituntisen ja se nostaa tuon toimintamatkan peräti 520 kilometriin. Tälle hintaa 3 tonnia enemmän
39 900. Nämä kaksi nelivetomallia on AVD Performance ja Performance Ultra, ja niiden hinnat on 44 900 49 900. Ja nämä on todellisia tehoversioita 390 hevosvoiman teholla. Ja mielenrauhan takaamiseksi kaikille malleille Xpeng myöntää houkuttelevan 7 vuoden tai 160 000 kilometrin tehdastakuun sekä 8 vuoden akkutakuun. Mutta nyt se kaikkein mykistävin juttu on tämä varustelu. Xpengillä muuten ei tarvitse ruksata saksalaiseen tapaan 10 tonnin lisävarustepaketteja, vaan jo tuossa 36 900 euron alkaen mallissa on vakiona varusteita, joista moni kilpailija perii maltaita. Siitä löytyy esimerkiksi lämmitettävä tuulilasi, lämmitettävä ohjauspyörä ja lämmitettävät ikkunanpesusuuttimet. Etuistuimissa on sähkösäädöt, lämmitys ja myös tuuletus. Kookas head-up tuulilasinäyttö, panoraamalasikatto ja tuuletetut 50 wattin langattomat latausalustat puhelimelle sekä tuttuun tapaan V2L-virran ulosotto, eli sä voit pyörittää sähkölaitteita suoraan auton akusta. Ja käytännöllisyydestä puheen ollen takakontti vetää 539 litraa ja keulalla konepellin alta löytyy poikkeuksellisen jättimäinen 102 litran frunkki. Lisäksi autolla saa vetää 1500 kilon jarrullista kärryä. Otetaanpa tähän nopeasti vertailuun, koska mittojen puolesta L03 on 4,65 metriä pitkä, eli täsmälleen saman pituinen kuin Tesla Model 3. Mutta koska kyseessä on korotettu SUV-kupé isolla takaluukulla ja valtavalla frunkilla, se haastaa tiloiltaan enemmänkin Model Yn tai Volkswagen ID4 kaltaiset perheautot. Kun vastaavan kokoiset kilpailijat näillä varusteilla karkaa helposti yli 45 000 euron, Xpeng täräyttää laajan varustelun ja 520 kilometrin kantaman alle 40 000 euron luokkaan. 10–80% latauskin sujuu noin 20 minuutissa. Mutta huomionarvoisesti L03 ei ole 800 voltin arkkitehtuurilla, vaan 400. Xpeng L03 osoittaa, millaisella varustelu- ja hintahyökkäyksellä kiinalaismerkit tulee nyt Suomeen. Sytyttääkö sua tällainen varustelutaso alle 37 000 euro hinnassa? Tämän uutisen lähteet Xpeng Suomi, Autonext ja EV Database. Sitten siirrytään päivän erikoisimpaan sähköautoilmiöön, joka tapahtuu juuri nyt Saksan autokaupoissa. Kuvittele tällainen tilanne. Saat ostettua lähes 780 hevosvoimaisen 800 voltin pikalatauksen ja koko koelaudan levyisellä 59-tuuman 4K-jättinäytöllä varustetun Audin. Ja se maksaa saksalaisessa autoliikkeessä 28 000 euroa vähemmän kuin vastaava Euroopassa valmistettu malli. Siis miten tämä on mahdollista? Siksi, että näitä autoja ei ole virallisesti tarkoitettu Eurooppaan, vaan saksalainen riippumaton maahantuoja Auto China tuo niitä maahan harmaa tuontina suoraan Kiinasta. Taustotetaanpa hieman. Kiinan sähköautomarkkina käy niin kuumana, että perinteiset eurooppalaiset merkit on vaikeuksissa. Kiinalaiset ostajat vaatii elokuvateatteritasosta softaa, tekoälyä ja äärimmäistä pikalatausta erittäin edullisella hinnalla. Ja tähän vastatakseen Audi perusti Kiinaan paikallisen jättivalmistaja SAICin kanssa täysin uuden sisarbrändin. SAIC tunnetaan Suomessa esimerkiksi MG-sähköautostaan. Sisarbrändin nimenä on pelkillä isoilla kirjaimilla kirjoitettu Audi ilman kuuluisaa 4 renkaan logoa. Ja tälle alustalle on luotu 2 älytöntä mallia. Audi E5 Sportback, 776 hevosvoimainen
kaksoismoottorinen Shooting Brake 100 kilowattitunnin akulla. Ja toinen malli Audi E7X. Ja tämä on yli 5-metrinen jättimäinen luksus SUV 900 voltin latausarkkitehtuurilla. Audi ilmoitti, ettei näitä malleja tuoda koskaan Eurooppaan. Mutta nyt tämä saksalainen Auto China päätti toisin. Se laivaa autot Kiinasta, hoitaa niille tyyppihyväksynnän, rekisteröi ne Saksaan ja myy ne 2 vuoden riippumattomalla takuulla. Rahtikuluista, tullimaksuista ja veroista huolimatta näiden Kiina-Audien hintatehosuhde lyö viralliset mallit katsomoon. Audi E5 Sportback, eli tämä Kiinasta tuotu malli, sen hinta Saksassa rekisteröitynä on 28 000 euroa halvempi kuin Euroopassa tehty Audi S6 Sportback e-tron. Jos otetaan tähän Suomen vertailu, täällä meillä Suomessa virallinen Audi S6 Sportback e-tron maksaa alkaen 87 590, mutta tehoa siinä on vain noin 500 hevosvoimaa. Audi E7X SUV, siis tämä Kiinatuonti, maksaa Saksassa rekisteröitynä noin 86 800. Samaan aikaan pykälää pienempi, tehottomampi ja ilman lidaria oleva saksalainen Audi SQ6 e-tron maksaa Saksassa 93 800 euroa ja meillä täällä Suomessa virallinen SQ6 e-tron alkaa 80 590 eurosta. No nämä ominaisuudet alkaa kuulostaa sähköautoilijan unelmalta, mutta arjessa vastaan tulee valtavia riskipommeja. Esimerkiksi ajoavustimissa ja softassa nämä auton tutkat ja tekoäly on kalibroitu Kiinan liikenteeseen. Miten ne toimii Saksan motorilla tai Suomen pimeässä talvessa? Varaosat. Viralliset Audi-huollot ei koske näihin autoihin pitkällä tikullakaan, eli huollot hoituu vain 3. osapuolen korjaamoilla. Ja 3. raju lakipommi. Tämä on se kaikkein suurin riski. Vuonna 2023 saksalainen autokauppias toi maahan Kiinan markkinoiden Volkswagen ID.6 sähköautoja. Volkswagen haasto kauppiaan oikeuteen, voitti jutun ja oikeus määräsi jo maahan tuodut autot tuhottavaksi. Tämä uutinen näyttää, miten mielettömän kovaa vauhtia Kiinan sähköautomarkkina kehittyy. Siellä on tehty tekniikkaa ja hinta on niin vetovoimainen, että saksalaiset kuluttajat on valmiita ottaa jopa lakiteknisiä riskejä saadakseen Kiina-Audin alleen. Uskaltaisitko sä ostaa 28 000 euroa halvemman Kiina-Audin ilman virallista tehdastakuuta? Tämän uutisen lähteinä Automobile Woche, Inside EVs, Auto China ja Audi Suomi. Ja sitten päästetään irti järjen äänestä ja siirrytään sähköautomarkkinoiden pisimpään jatkuneeseen saippua-oopperaan. Puhutaan nimittäin toisen sukupolven Tesla Roadsterista. Jos olet ehtinyt perustaa perheen, ostaa omakotitalo ja maksaa sen asuntolainankin pois sen jälkeen, kun Roadster ensimmäisen kerran esiteltiin syksyllä 2017, niin et varmasti ole ainoa. Teslan pääsuunnittelija Franz von Holzhausen esiintyi äskettäin Jay Lenon ohjelmassa ja vakuutti, että Roadster saapuu ja hänen sitaattinsa kuului erittäin pian. No, tähän autolegenda Jay Leno kuittasi tonnin seteli ilmeellä 10 vuotta, tasan 10 vuotta. Mutta hei, tällä kertaa ilmassa saattaa olla muutakin kuin pelkkää puhetta. Reuters ja The Information nimittäin uutisoi, että Tesla valmistelee uutta Roadster-julkistusta. Ja paikkahan ei ole mikä tahansa autokaupan takapiha, vaan SpaceXn rakettien testausalue McGregorissa, Teksasissa. Kuuntelepa tätä yksityiskohtaa. Näytöksessä esiteltävää noin 10 kylmäkaasusuuttimella varustettua versiota aiotaan raporttien mukaan ajaa etäohjauksella ilman kuskia. Ja miksikö? Koska suuttimista ampuva paineilma
raaka työntövoima ja melu on niin valtavat, että autossa ei uskalleta pitää ihmisiä sisällä. Ja hei, jos menet tuonne paikan päälle, niin yleisökin joutuu seisoon satojen metrien turvaetäisyydellä. No, tavoitteena on osoittaa, että auto pystyy kirjaimellisesti leijumaan ja nousemaan irti maasta. Teslan insinööripomo Lars Moravy kuvasi tätä autoksi, joka on Teslan viimeinen ja paras polttomoottorimaisen ajamisen ylistys ennen kuin yhtiö siirtyy täysin ilman rattia toimiviin robotakseihin. Roadster-mallistoon on kaavailtu 2 eri versiota. Ensimmäinen on tieliikennekelpoinen vakio Roadster ja luvassa alle 2 sekuntia 0–100 ja yli 400 kilometrin huippunopeus. Ja toinen malli on erillinen SpaceXn lisävarustepaketilla varustettu malli. Se on tarkoitettu ainoastaan ratakäyttöön ja rakettiversiossa kylmäkaasusuuttimet. Ja mitenkäs ne takavuosien ilmaiset roadsterit? No hei, jos et ole kuullut, esimerkiksi norjalainen sähköautotubettaja Björn Nyland keräsi suosittelulinkeillään 2 ilmaista Founders Edition-mallia. Eli jos tämä tuotanto lopulta alkaa 2027 tai 2028, saa nähdä kuinka moni näistä ilmaisista autoista oikeasti toimitetaan. Texasin rakettitestaustukikohdan esitys näyttää, tullaanko Roadsterista näkemään jotain historiallista. Uskot sä siihen, että me nähdään Texasissa oikeasti maasta nouseva Tesla-raketti vai onko tämä autohistorian kallein markkinointitemppu? Käy vastaamassa tästä aiheesta luotuun kyselyyn suoraan Spotifyn puolella ja heitä sun kommenttis kehiin. Tän uutisen lähteenä Nota Tesla App, Drive Tesla Canada, Tesla Rati, Reuters, The Information ja Electrek. Me ollaan aikaisemminkin tässä podissa käyty läpi sähköisen Ferrari Lucen tekniikka ja suoritusarvot. Otetaanpa nopeasti päivitys siihen, mitä tämän Maranellon uutuuden ympärillä on tapahtunut itse julkistuksen jälkeen. Ja sanotaanko näin, pörssi- ja huutokaupat käy kuumimpina kuin mikään V12-moottori koskaan. Kuten muistatte, perinteisen polttomoottorimalliston fanit ja jopa Ferrarin entinen pääjohtaja Luca di Montezemolo julisti julkistuksen yhteydessä, että sähkö-Ferrari tuhoaa legendan. No, ostajat on ollut täysin eri mieltä. Auton noin 550 000 euron alkaenhinnasta huolimatta koko vuoden 2026 tuotanto myytiin loppuun alle 2 kuukaudessa. Esimerkiksi Kiinan markkinoille osoitettu 88 auton erikoiskiintiö varattiin loppuun muutamassa minuutissa. Eli kysyntää sähköiselle orimerkille todellakin löytyy. Mutta se kaikkein älyttömin jytky nähtiin juuri äskettäin Monterey Car Weekin perinteisessä RM Sotheby's huutokaupassa. Huutokaupassa myytiin auton absoluuttinen ensimmäinen tuotantoyksilö, valkoinen Ferrari Luce Chassis Zero. Se oli kustomoitu yksilöllisellä vihreästä violettiin taittavalla helmiäisvärillä. Presale-arvio oli $1,1 miljoonaa, mutta huutokilpailu riistäytyi täysin käsistä ja lopullinen vasaran kopautus pysähtyi täysin käsittämättömään $40 miljoonaan. Ostajaksi paljastui yhdysvaltalainen miljardööri ja keksijä Dr. Herbert Wertheim. Tämä tekee sähkö-Ferrarista virallisesti historian kalleimman uuden auton, joka on koskaan myyty huutokaupassa. Ja mikä parasta, RM Sotheby's jätti palkkiot ottamatta, eli koko $40 miljoonaa menee lyhentämättömänä The Ferrari Foundation-säätiön nuorten koulutushankkeisiin. Tämä osoittaa sen, että oli sähköistymisestä mitä mieltä tahansa, Maranello osaa edelleen tehdä autoklassikoita, joista maksetaan mitä vain. Tämän uutisen lähteenä RM Sotheby's, Top Gear ja EV Database.
Kiitos, että kuuntelit tai katsoit tämän jakson loppuun asti. Viime jaksossa käsittelin mahdollista yli 6 000 euron tukea käytetyn tai uuden sähköauton hankintaa. Ja teistä vastaajista lähes 17% hankkisi tuen ansiosta itselleen käytetyn alle 25 000 euron auton. Toiset 17% hankkisi maksimissaan 30 000 euroa maksavan uuden auton. Tämä mahdollinen tuki on todella tarkoitettu pienitulosille, eli niille, joiden vuositulot on 25 000 – 26 000 euron paikkeilla. Ja ehkä sen takia vastaajista lähes 67% ei aio tai ei voi hyödyntää tukea. Suuri kiitos vastaajille ja nyt löytyy uusi kysely Spotifysta. Uskotko, että me nähdään Teksasissa tänä syksynä leijuva Tesla Roadster rakettiversio? Nyt siis vastaamaan kyselyyn ja oikea vastaus saadaan mahdollisesti viimeinkin tänä syksynä. Laita ihmeessä palautetta ja aiheideoita sähköpostilla osoitteeseen sähköautopodcast@gmail.com. Ja ota seurantaan Audiomestareiden YouTube-kanava, josta sä löydät uusimmat podcast-jaksot. Tämän jakson on tuottanut Audiomestarit. Ja jos sulla on mielessä hyvä podcast-idea, suuntaa osoitteeseen audiomestarit.fi. Sä hoidat puhumisen ja Audiomestarit hoitaa kaiken muun. Jos katsoit tämän jakson YouTubessa, ota kanava seurantaan, ja jos kuuntelet tätä Spotifyn tai Apple Podcastin kautta, ota podi seurantaan, niin saat ilmoituksen heti, kun uusi jakso ilmestyy. Ensi kerralla esittelen teille Katlin vallankumouksellisen uuden akun. Kaivaudutaan siinä vähän pintaa syvemmälle, kuten tässä podissa on ollut tapana. Joten ensi kertaa!